Elikkä minä olen Adriana Ylijurva Lapinlukon nyrkkeilystä ja joo, 5 vuotta suurin piirtein on tullut nyt nyrkkeiltyä kilpaa ja aikaisempi uintitaustahan mulla on 14 vuoden uintitausta. Semmosta. Joo. No miten sun ottelut mennyt? No nyt eilen voitin tämän Vaasan nyrkkeilyn Anna Tynin ja tänään voitin tämän saksalaisen vastustajan sitten. Yksimielisellä tuomaripäätöksellä kummatkin ottelut vein. Ihan hyvin on mennyt. Mä näen, että todella hyvältä tuntuu, että nyt mulla on ollut vuosi sitten pääsin Intistä, niin oli semmoinen vuoden tauko, niin nyt on vähän niin päässyt takaisin tähän nyrkkeilyn mukaan niin sanotusti. Tosi hyvin meni ottelu ja on todella tyytyväinen, mutta tyytyväisyyshän tappaa kehityksen, että ei saa olla liikaa tyynyt. Huomenna on todella kova ottelu vastassa, tai ottelija vastassa ja hävisin viime ruskassa sen ja nyt olisi sitten revanssipaikka. No niin, eli huomenna täysillä. Huomenna täysillä.